Kuten osa teistä saattaa muistaa, mä tein alkuvuodesta video, johon listaili elokuvia ja vähän muitakin juttuja, joita odota vuodelta 2018 kaikista eniten. Ykkösenä tuolla listalla komeili Shane Blackin ohjaama ja käsikirjoittama The Predator, jonka suhteen mulla oli suuria odotuksia, ja kuten on monta kertaa eri yhteyksissä todennut, kyseinen elokuvasarja on kuulunut jo kauan mun suosikkeihin, ja itse nimikkohahmo on mulle se elokuvahirviö, jolle sytyn kaikista eniten. Vaikka ensimmäistä elokuvaa seuranneet jatko-osat eivät olekaan päässeet edeltäjänsä tasolle, ovat ne silti tarjonneet maistuvaa skifi-toimintaa, unohtamatta silti sarjalle niin elintärkeää kuumotuksen tunnetta. Siinä missä Predatorin verivihollista eli alieniä on riepoteltu valkokankailla ties mihin suuntaan, tämän ruman mulkeron omat elokuvat ovat pitäneet rimaa vähintäänkin kohtalaisella korkeudella, eikä sarja ole kyykännyt missään vaiheessa merkittävästi, eikä Predatorin mytologiaa ole lähdetty sorkkimaan täysin mielivaltaisesti, joka veisi jotain pois hahmolle niin ominaisesta mystisyyden ja salaperäisyyden tunteesta. Tai siis, korjaan, ei ollut kyykännyt tähän asti. Alkuperäisen Predatorin tapaan myös The Predatorin alkuasetelma on melko se simppeli. Tappokeikalla oleva salamurhaaja törmää metsäuumenissa mystiseen hahmoon, joka ei selvästikään ole pelkkä marjanpoimija muiden joukossa, ja yhteenoton jälkeen osa tämä ilmiselvästi ulkoavaruudesta kotosi oleva saalistajan aseistuksesta ajautuu McKenna nimeä kantava salamurhaaja omistukseen. Moinen näpistely ei käy tietenkään päinsä, ja pian kamaan perässä ovat sekä valtiosalaiset tutkimusjoukot että avaruudesta tipahtelevat vahvistukset. Tapahtumien edetessä mukaan sotkeutuvat muun muassa McKennan perhe, sekalainen joukko, sekalaisia vaarallisia tyyppejä, tutkijoita ja mitä lie. Raatoja tulee, suolenpätkiä ja huonoja vitsejä viskotaan ilman kuin viimeistä päivää, ryske on perkeleenmoista ja lopussa luvassa on tietenkin suuri CGI-varaan rakennettu kliimaksi, jossa ratkaistaan ihmiskunnan tulevaisuus ja näin poispäin. Vaikka The Predator tosiaan starttaa melko perinteisissä merkeissä, mä olin suorastaan häkeltynyt siitä, että kuinka pahasti koko paletti leviää käsi jo melkeinpä ensimmäisen puolituntisen aikana. En tiedä johtuuko se koenäytösten jälkeisistä uudelleenkuvauksista vai mistä lie, mutta elokuva kärsii todella pahasta identiteettikriisistä, ja sitä kattoessa tuntui siltä, että Shane Blackillä ja muilla tekijöillä ei ole ollut oikein minkäänlaista hajua, minkälaista kokonaisuutta he ovat kasaamassa, ja tämä tuntuu erittäin kummalliselta ottaen huomioon, että elokuvan ennakkovalmistelut veivät vuosia, ja Shane Black oli itsekin mukana jo ensimmäisessä Predatorissa, eli hänellä jos kellä olisi pitänyt olla selkeä käsitys siitä, mistä Predatorissa onkaan pohjimmiltaan kyse. Välillä elokuva haluaa olla piinaavaa jännitystä, välillä taas alapäähuumorin keskittyvää huuleheittoa. Välillä elokuva koittaa tarjota lempeä perhedraamaa, ja sekunnin päästä jahdataan CGI-avaruuskoiria räjähdysten keskellä. Tämä poukkoilu tyylistä ja tunnelmasta toiseen johti ainakin omalla kohdallani todella nopeasti siihen, että en saanut oikein mistään fiiliksestä kiinni, joka sai Predatorin tuntumaan todella tyhjänpäiväiseltä ja valjulta, enkä olisi ikinä uskonut, että yhdistelmä Shane Black, Predator sekä nykyajan teknologia voisi tuottaa näin unohdettavan ja jopa unettavan kokonaisuuden. Toki ekassakin Predatorissa oli paljon huumoria mukana, mutta tuossa elokuvassa on sentään selkeä kaari, ja katsoja voi aistia, kuinka sotilasjoukko vakavoituu ja joutuu jopa shokkitilaan, kun tilanteen todellinen karmeus valkenee. The Predator vetää jatkuvasti mattoa jalkojensa alta sinkoilemalla sinne tänne, eikä onnistu oikein millään osa-alueella. Kiintymistä elokuvaa esti myös sen päähahmojoukko, joka oli lähes yhtä tyhjänpäiväistä porukkaa kuin AVP-elokuvissa nähdyt koheltajat. Jengistä ei löydy ensimmäistäkään tapausta, joka omaisi edes ripauksen karismaa tai samaistumispintaa, ja kun katsojan ja tyyppien välille ei synny tunnesidettä, elokuvassa nähtävät kohtaukset menettävät merkityksensä ja silmien edessä pyörii vain pelkkää mäiskettä, jolla ei ole periaatteessa mitään väliä. Jokaisessa Predator-elokuvassa on ollut tähän asti se yksi hahmo, joka nousee viimeistään loppusuoran aikana selkeäksi päähahmoksi, mutta The Predatorista ei löydy ketään, joka täyttäisi moiset saappaat. Kukaan hahmoista ei tunnu oleva oikein moksiskaan siitä, että heidän perässä ovat yliluonnolliset saalistajat, ja paniikin sijaan tyypit keskittyvät entistä enemmän huuleheittoon ja typeriin ratkaisuihin, joka saa heidät vaikuttamaan vaan, no, typeriltä. Typerältä tuntuu myös elokuvan juoni, joka lähtee lupaavan alun jälkeen hortoilemaan sinne tänne, ja valitettavasti The Predator astelee samaan suuntaan, johon alieniä vietiin jo vuosia sitten. Eli elokuva koittaa avata ja selittää, että mistä näissä hirviössä onkaan kyse, vaikka kukaan ei sitä oikeastaan edes kysynyt. Ilmeisesti elokuvayhtiöt ajattelevat, että nykykatsoja on niin hölmö, että kaikki pitää vääntää rautalangasta, mutta ainakaan itse en keksi ensimmäistäkään syytä, miksi Predator-historiasta ja taustoista pitäisi selittää yhtään sen enempää, mitä ensimmäisissä elokuvissa nähtiin. Miksi asioita ei voisi vaan jättää katsojan mielikuvituksen varaan ja lisätä näin hahmoja salaperäisyyttä? Mä meinaan,
Tiedätkö ketään, kuka olisi ollut oikeasti fiiliksissä esimerkiksi Alien Covenantin mukamas suurista paljastuksista? Mitä seuraavaksi? Elokuva, joka kertoo siitä, miten John McClaneista tuli se rääväsuinen jepari, jolla sinä hänet tunnemme. Ai niin, se on jo tulossa. Ja kyllä, tonkin homma voi tehdä toki hyvin ja mielenkiintoisesti, mutta kun kyseessä on Predatorin kaltainen tapaus, jonka kohdalla salaperäisyys on yksi voimavaroista, onko jokaista kiveä oikeasti pakko kääntää ja selittää kaikki? Nimimerkki, kysyn vaan tuohtuneesti. Taka-ajatuksena on ollut varmasti mytologian rikastuttaminen ja laajentaminen, mutta innovatiivisten ideoiden sijaan kaikki tuntuu vaan väkinäiseltä ja semmoselta, että no keksitään nyt perkele äkkiä jotain kun pakko kerran on. Itse Predator on sentään yhtä vaikuttava ilmestys kuin aiemminkin, ja kun nimikkohahmo pääsee pari kertaa mellastamaan ja vaanimaan siihen tuttuun tyyliinsä, elokuva osoittaa jonkinlaisia elomerkkejä. Verta ja suolenpätkiä nähdään kiitettävästi, mutta koska yhdelläkään uhreista ei ole katsojalle minkäänlaista väliä, touhu jää puolitiehen, eikä pelkkä, sinänsä näyttävä toimintamekastus herätä isompia karjahduksia. Totta kai tekijät ovat tälläkin saralla hakeneet jotain ennennäkemätöntä ja aiempaa mukamas vaikuttavampaa menoa, jonka johdosta elokuvan lopussa ruutuun ilmestyy jonkinlainen jättikokoinen Super Predator, jonka pitäisi olla se kaikista hurjisaalistaja. Isokokoisia CGI-hirviöitä on kuitenkin nähty viime vuosina niin monta kertaa, että tämä tapaus jäi yhtä tyhjänpäiväiseksi ja unohdettavaksi kuin iso osa muustakin elokuvasta. Jos Predatorista haluaa tehdä kuumottavan ja vangitsevan ilmestyksen, sitä pitäisi lähestyä enemmänkin slasher-vinkkelistä, eli hahmon pitää olla varjossa vaaniva tapaus, joka ilmestyy paikalle vain, kun tilanne sitä vaatii, eikä se toimi niin, että kaikki on automaattisesti parempaa, kun se on isompaa ja sitä on enemmän. Kohtuukäyttö pitäisi pitää aina mielessä. Eli, kuten tästä mun vuodatuksesta jo varmasti käynyt ilmi, The Predator oli meikäläisille jättimäinen pettymys. Kaikki tuntui ennakkoon paperilla mukamas niin passelilta ja oli varma, että tätä leffaa ei vaan voita sössiä, mutta kokonaisuus on kaikkea muuta kuin toimiva. Pitkin elokuvaa mä koitin ymmärtää sitä monesta eri vinkkelistä ja jotenkin saada kiinni jostain, mutta mikä osa-alue ei vaan toiminut tarpeeksi hyvin. Helpointa olisi tietenkin vedota siihen aivot narikkaan korttiin, mutta meikäläisille Predator ei ole koskaan edustanut tuota osastoa, joten luonnollisesti mä vaadin tältä elokuvasarjalta muutakin kuin pelkkää mekastusta. Monella tapaa The Predator tekee saman mokan kuin vaikkapa Terminator 3 aikoinaan, eli se ottaa valmiiksi suositun franchisein ja unohtaa saman tien, että mikä noista tapauksista teki niin spesiaaleja. Kummankaan kohdalla kyse ei ole ikinä ollut pelkästä toiminnasta, vaan niin paljon muustakin, ja T3 tapaan The Predator tekee uniikista ideasta ja rautaisesta lähdemateriaalista vai jotakin todella, todella keskinkertaista ja tavanomaista. Varsinaisten Predator-elokuvien joukossa se jää armotta edeltäjiensä jalkoihin, enkä nyt osaa rehellisesti sanoa, että onko tämä mitenkään erityisesti Alien vs. Predator spin-offeja erikoisempi tapaus. Vaikka elokuvan kesto on vain noin tuntia 40 minuuttia, se tuntui tällaisenakin armottoman ylipitkältä, eikä elokuvan loppuun sijoitettu cliffhanger herättänyt minkäänlaista kiinnostusta, vaan se tuntui vaan väkinäiseltä lisäykseltä, koska nykyään joka elokuvassa ilmeisesti vaan pitää olla jonkinlainen cliffhanger, joka petaa tulevaa. Vaikka elokuva toimikin suorana jatko-osana kahdelle ensimmäiselle elokuvalle, alkuperäiselokuvista pitävät eivät menetä yhtään mitään, vaikka skippaisivatkin The Predatorin, sillä se ei tee mitään, mikä toisi elokuvasarjalle lisäarvoa, ja kaikki mitä tässä elokuvassa nähdään, on tehty noissa aiemmissa osissa jo paremmin. Mä en olisi ikinä uskonut, että Predatorista voidaan saada aikaiseksi näin kylmäksi jättävä elokuva. Harmin paikka.